Moikka! Mä olen Mervi Hämäläinen, Superfiiliskoulun perustaja ja omistaja ja kaikkien näiden kurssien ja verkkokurssien ja läsnä olevien kurssien kehittelijä ja opettaja. Mä oon perehtynyt luontaishoitoalaan yli 20 vuotta ja kiinalaiseen lääketieteeseen yli 17 vuotta. Ja mä olen jo opettanut yli 10 vuotta alan ammattilaisia ja myös paljon itsehoidollisia menetelmiä. Ihanaa, että sä löysit Superfiiliskouluun ja nyt rauhassa voit perehtyä ja katsoa meidän kurssivalikoimia. Eli täällä on kurssikalenteri, missä löytyy kaikki Helsingissä tapahtuvat läsnä olevat koulutukset. Meillä on erilaisia, meillä on 1 päivän pituisia, 2 päivän pituisia, on vuoden mittaisia. Ja sitten verkossa on mahdollisuus opiskella vielä pidempiäkin koulutuksia. Meillä on myös täällä verkkokursseina vähän semmoisia niin kuin lyhyempiä ja pidempiä koulutuksia. Eli niistä sitten kerrotaan niissä kokonaisuuksista. Ja tietenkin hinnoistakin voi vähän päätellä, että onko lyhyempi vai pidempi. Mulla on tosi isona inspiraationa luontaishoitoala. Kaikki tähän liittyvä, mä rakastan hoitoja, mä oon jo pitkään kehitellyt, mä oon hoitanut ihmisiä yli 20 vuotta ja tää on mulle elämää suurempi inspiraatio, loppuuton ehtymätön rakkaus tätä alaa kohtaan ja kiinalainen lääketiede ja sitten myös erityisesti parantavat kasvit on mun hyvin semmoista erikoisosaamista. Ja voit myös rohkeasti ottaa yhteyttä mervi@superfiilis.fi, kysellä koulutuksista. Ja sitten on mahdollisuus myös osamaksuihin, jos tuntuu kerralta liikaa maksella koulutuksia. Ja onnistuu kaikenlainen. Eli ota rohkeasti yhteyttä ja nyt kuule, inspiroidu itsellesi opiskelemaan joku ihana luontaishoitoalan hoito tai ammatti, ihan uusi ammatti. Ja mulla on täällä ammattilaiskoulutuksia kaikille ammattilaisille ja tuleville ammattilaisille. Sulla ei tarvitse olla aikaisempaa kokemusta siitä hoidosta, mitä sä tuut opiskelemaan, jos ei toisin mainita. Ja itsehoidollisia kursseja meillä on paljonkin, eli kaikki ei halua alkaa muille tekemään, vaan näistä tiedoista voi ihan kaikki hyötyä. Voi hoitaa itseään ja jotkut sitten tykkää hoitaa omaa perhettään tai läheisiään. Nämä on myös hyvä kakkosammatti, jos haluat vähän lisää tuloa, niin hoitotyö on ihan mieletöntä. Sä voit itse päättää, kuinka paljon otat asiakkaita viikossa. Voit ottaa vaikka vain 1 asiakkaan viikossa tai jopa kuukaudessa. Toiset haluaa tehdä tosi vähän tai toiset haluaa tehdä tätä päätyönä. Kaikki on mahdollista. Olet erittäin sydämellisesti tervetullut opiskelemaan Superfiiliskouluun. Ja ei muuta kuin nautitaan ihanasta luonnosta. Nyt on juuri kesä meneillään, mutta kaikki vuoden ajat on ihania ja tärkeitä luontaishoitoalalla. Ja meidän koulutukset on tosi professionaal, todella kattavia ja myös Superfiiliskoulu on todella tunnettu koulualan piireissä. Olen paljon opettanut ammattilaisia tässä vuosien aikana ja inspiraationi jatkuu vaan edelleen. Nähdään koulutuksissa.